Tiesitkö, että joka kymmenes nuori aikuinen on harkinnut itsemurhaa viimeisen 12 kuukauden aikana, eli niin sanotun koronavuoden aikana? Ja tutkimusten perusteella on selvinnyt, että tämä korona-aika on iskenyt etenkin nuoriin aikuisiin ja heidän hyvinvointiin. Mielenterveyshäiriöt on yleisin syy sairauspäivärahan saamiselle Suomessa. 53,2% suomalaisista työkyvyttömyyseläkkeistä on mielenterveysperustaisia. Eli yli puolet työkyvyttömyyseläkkeistä, mitä nykyään on, on mielenterveysperusteisia. Vuonna 2018 OECD-arvion mukaan heikentyneen mielenterveyden aiheuttamat vuosikustannukset Suomessa olivat 11 miljardia euroa, eli 5,3% koko Suomen bruttokansantuotteesta. Ja viimeinen tilasto Euroopasta, mikä saa hätkähdyttämään kenet vaan. 25% Euroopan populaatiosta on kärsinyt viimeisen vuoden aikana joko masennuksesta tai ahdistuneisuudesta. Mielenterveysongelmissa tärkein juttu on ennaltaehkäisy, eli se, että sä huolehdit itsestäsi hyvissä ajoin. Jos sussa alkaa olemaan merkkejä siitä, että sun vointi huononee, niin sä reagoit heti. Sä haet apua hinnalla millä hyvänsä. Jos sulle sanotaan jossain terveydenhuollossa, että ei sua nyt voi auttaa, niin sä kahta kauheammin haet apua. Mä tuun tekemään uuden videon vielä, missä on vinkkejä, mistä saa apua erilaisissa ongelmissa. Ja tällä väliajalla, jos sua kiinnostaa tämmönen mielenterveyskeskustelu tai jos sä koet, että sä et oikein saa apua mistään muualta, niin sä voit liittyä tuohon Willfeel-yhteisön Discord-keskustelupalvelimeen. Siellä on 2500 ihmistä juttelemassa mielenterveysasioista. Se on uskomattoman rohkeita keskustelua ja siellä rohkaistaan siihen. Ja minä olen psykoterapeutti Ville Merinen ja olen perustanut tämän Willfeel-kanavan. Ja tämän tarkoituksena on lisätä mielenterveyden tietoisuutta, vähentää mielenterveyshäiriöiden stigmaa, eli tämmöistä häpeäleimaa, ja vaikuttaa suomalaisten mielenterveyteen positiivisesti. Moi!